Teen ruokaohjelman. Tervetuloa. Tänään me teemme aivan upean ja maistavan nopeasti lohdittavan maanantai-ruuan. Jälleen K-menyistä, kuka ei jälleen edelleenkään maksa minulle mitään, mutta tämän on tämmöinen, mitä tänään syötäisiin? Pizzettiin, me teemme pizzettiin. Eli pizzettiin tulee yksi paprika, pirkkaherkkusieni viipaleita, valmiiksi viipaloituja kansi, josta niitä tehdä mitään. Keitettyä spagettia, meillä on täällä valmiina. Pirkka emmentaal mozzarella juusto raastetta pussiin. Ai niin, tää pitää ottaa pois. Mitäs se tapahtukaa? Noin, ja meillä on täällä voideltu vuoka valmiina. Noin. Sitten pepperoneja. Noin, meillä on pepperoneja. Ja sit basilikan lehtiä on täällä tää rehu. Noin. Ja voidaan aloittaa, eli uutio paprika valuta herkkusienet. No, valutellaan näitä nyt sit vähän. Nyt näitä on valuteltu täällä. Ui vitsi, ne tippu tänne. Ui vitsi. No, vähän pestään nyt tässä. Ja jos vaikuttaa siltä, että tässä ei ole reikää valmiina, niin... Oliko jotain valuta herkkusienet tehty siihen, jos ne on tuolla jonkinnäköisessä... Noniin, no nyt ne on valuteltuja. Noin. Siirrytään kamera takas minuun. Noin. Sitten valutetaan toi spagetti. Sitä te nyt varmaan ei tarvitse nähdä. Siinkin voi kyllä käydä kaikkea mielenkiintoista. Ehkä se on hyvä katsoa. Noniin. Spagetti on siis keitetty ihan normisti. Noniin. Vähän meni ylikin siitä. No niin. Laitetaan se tähän. Noin. Myös paketit on täällä. Siirrytään vähän lähikuvempaan. Noin. Ja meillä on nyt sitten tässä tää tiukka tilanne menossa. Eli paketti, vuoka ja sit avataan kännykkä. Kaada puolet keittiöspaketissa voideltuun uunivuokaan. Niin meillä on tässä nyt voideltu uunivuoka. Voidaan vähän sitä rasvaa täällä. Noin. Mä laitoin rasvan valmiiksi tänne uuniin. Mä aika peto ja mies. Keksin tämmösen jutun. Puolet. Noniin. Oi kuule kuuma. Nyt siellä on puolet. Noin. Puolet on siellä. Katsotaan vaikka. Nyt seurataan tätä oikein lähetettä tilannetta. Eli puolet on siellä. Sitten. Sitten kaada päälle puolet tomaattikastikkeesta. Puolet tomaattikastikkeesta. No niin. Pizzetta. Tää vielä ihan vähän. No niin, hyvä. Siinä on se. Sitten katsotaan taas uudestaan ohje. Kaada päälle puolet tomaattikastikkeesta, juustorasista, paprikasta ja herkkusienistä. Eli kaikki. Puolet. Noista. Mikä tilanne? No nyt on puolet. Puolet juustorasteesta. Äkää tuli puukkona hamaa. Puolet juustorasteesta. Noniin. Se on hänessä. Noin. 200 asteessa on uuni. Sitten nää näistä. Herkkusienistä. Noin, sinne kunnolla. Nyt on varmaan puolet. Laitetaan vielä yksi tonne. Noin. Tilanne on siis nyt tässä. Onko tää kuuma? On se kuuma, ei voi koskaan. Eli tää on nyt se tilanne. Ja mikä oli seuraava tilanne? Asettele päälle... Kaada päälle puolet tomaattikastikasta, juustoraastista, paprikasta, herkkusienistä tehty. Asettele päälle reilusti pepperoneja. Jätä päällipintaa varten noin kymmenkunta viipaletta.
Ota päälle loput paketti. Okei, nyt siis... Nyt tää siis... Tehdään mattopommitus pepperonilla. Noniin. Reippaasti Petri. Laita oikein zoomit täysin. Näette, mistä tulee sinne. Okei, tuli tuplaviipale tuohon. Mattopommitus. Vielä tulee lisää. Oi vitsi, mä syön... Pari kertaa välistä kritiakseen. Oiku hyvää pepperonia. Noni. Sitten meillä on tilanne, jossa... Mikä tässä pitikään? Sitten mä en ikinä muista. Noni. Lado päälle lopuksi paketti, sitten tomaattikastike, ripottele lopuksi pinnan juustorosta. Asettele loput paprika, herkkuset ja peppurit juustorosten päälle. Okei. Okay. Tämä. Tästä tulee kyllä varmasti ihan sika hyvää. Katkaa nyt sitä. Pizzetta. Pizzetta. Kyllä tulisi mieleen, että tekisi tämmöistä. Joo niin, hyvä. No niin, sitten oli loput tomaattiraasteesta. Joku tästä. Pizzetta! Oi oi, katsokaa sitä. Siis tää on niinku tuplapizza. Siis tässä on, jos tykkää Italiasta, niin tässä on sitä Italiaa niin paljon kuin sielu sietää. Koska siis tässä on spagettia ja pizzaa. Ja mozzarella emmentaali juustoa. Ja hetkinen. Nyt tuli sitten. Lado päälle loppuspaketti, sitten tomaattikasta ja riputtele lopuksi pinnalle juustoraaste. Asettele loput paprika, herkkuset, pepperoni juustorasten päälle. Okei. Okay. Ja nyt juustoraaste. Oho, meni lattialle vähän. Tää on vähän liian pieni vuokka. No laitetaan kaikki tohon keskelle. Tää on mun vinkki teille nyt. Laittakaa kaikki tolleen keskelle. Sitten levitelkää käsinne siitä. Toi keko tavallaan niinku. Noniin. Noin, sinne juustoraste. Ja sit loput herkkusienet. Mä en oo kyllä mikään herkkusinen ihminen, mutta mä tiedän, että vaimo on, niin mennään nyt tälle. Siis, aivan uskomatonta. Onks tää näin helppo ruoka? Siis vähän spagettia ja keittiä. Noin. Sitten... Loput paprikat. Yksi kokonainen paprika. Paprikoita. Noin. Pelotti äkki tippu yksi. Noni. Meillä on nyt tässä siis tämä. Ja mikä se vika juttu oli? Olikohan se pepperoni? Näissä on niin hirveän paljon näitä ruokaa nyt ei mun... Herkkuset pepperonit juustorasten päälle. Pitäis mulla ottaa koko pakettiin tätä pepperonia, eikä nyt sentään. No laitetaan nyt vielä kuitenkin joku. Noni. Uusi mattopommitus. Tästä on muuten sitten myös vegaaniversio. Eli jätätte nämä pepperonit juustot pois. Ja jos sit pystyt juustoa syömään. Eli elävien lehmien maidosta tehtyä, niin sit voit jättää ne juustot. Muuten kannattaa sitten. Eli vedät sit vaan herkkusia niillä spagetilla. Ja tomaattikastikkeella. No nyt näette siitä ne pepperoni vyörytyksen aika hyvin. Sikut tekis mieli ihan laittaa vähän juustoa päälle vielä. No niin, sit me laitetaan se uuniin.
200 astetta. Siellä se alkaa sihistä, kuulkaa. Kattokaa nyt. Siikatkaa. Siellä se on. Ei juman kautta. Eli 200 astetta tonne ja katsotaan sitten vielä lopuksi miltä se maistuu. Olemme valmiina ottamaan pizzettin ulos. Oi, katsokaa sitä läheltä. Siinä se on. Oletteko ikinä nähnyt mitään vastaan? Se on kuumaa. Se on varmasti erittäin kuumaa. Miten me tästä selviämme? Millaista lautasta tätä syödään? Tämä on kaikki täysin uutta. Kyllä tällä syvä lautanen pitää hankkia. Noin. Teemaa se on. Pitää. Siihen laitamme. Seuraavaa tilannetta. Uuni pois päältä. Nyt se tapahtuu. Oi että! Mikä koostumus? Pizzettia. Bellissimo. Bella bella. Kyllä ton verran. Maistamme. Ui, miten rapea. Tuolla vähän juustoa mukaan. Se on uskomattoman hyvää. Suosittelen kaikille. Pizzettia. Näillä ohjeilla selviätte. Olkaa hyvä.